Saatana, nyt tää... Oi saatana! Perkele! Älä koske jo! Lesbiani! Vittu kun nyt ois yksi... Jos nyt nyt ois yksin kotona, ei saatana! Jumalauta! Vittu jos mä en olis kännis, niin voi saatana! Vittu nyt lähti. Saatana nouse! Nouse! Tottele mua! Tottele kerrankin kun tulee hyvää pornoa. Pitkä kantti. Ottaa. Ei muuta kuin auttaa. Oh. Pitkä kantti voi. Voi vittu! Mitä? Poikia me kaikki ollaan, kyllä tää voi rauhas vetää saatana. Vittu, nouse! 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 Vittu aina se elokuva! Saatana kun liian kännis, ei saa pystyä. Miksi sä oot jo?